No niin, tervetuloa kaikille. Jatketaan GTA:ta. Onko kopteri? On se siellä hyvää. No niin, viime jaksoja tämä kopteri täytyy otetaan tästä. Tämä ei lentää noin nopaan luokse, joka kartassa. En tiedä, näettekö itse. Se on meidän seuraava tehtävä. Oi vittu! Anteeksi, kiroilu. Ei pitänyt... Tuli vahinko. Oli oksin vahinko, että mä hipasin tuota tolppaa, mutta sen naarmutti vähän, ei se haittaa. Ollaan perillä jo. Missä täällä on sisäänkäynti sitten, kun mä en taaskaan muista. Oli täällä. Joo. Mä niinku lähin tuota, mä tulin tähän kopterilla, miettikää. Tää on niinku tuhlausta. Eikä vois niinku oikeesti kävellä tota matkaa. Tää on vaikeeta laskeutua tähän, mutta kyllä mä tossa hyvänä pilottina laskeutuin. Noi. Eikö vaan tekemään uusi tehtävä? Ota innolla, että onko miten kovaa. Tuskin on niin hyvä kuin viimeksi, koska viimeksi musta tehtävä oli... Niinku parasta, mitä on ikinä sapissa tehnyt. Mutta katsotaan. Ollaan kuitenkin pelissä hyvässä kohdassa. On ollut muutenkin hyviä tehtäviä kyllä. Onko täällä keikkaa ees? Onhan täällä. Tee meattibisnes, eli lihabisnes. Tee Kruusenbergki. Mikä on apattoi? En tiedä, tulepa kyytiin Rosenbergia. Jätä nyt kopterilla. Ootko ennen ollut kopterin kyyvissä? Tänne mahtuu... Kyllä se tulee kyytiin oikeesti. Yes. Yes, yes, hyvä. Pidähän nyt kiinni. Katsotaan pelissä niinku oikeesti nämä kopterit on tosi hyviä. Jetpackia ja kopterit, nää on tosi hyvä niinku päästä aikasta niinku paikasta A paikkaan B. Se on niin helppo tavallaan lentää, jos ottelee esim. Ohjaa. Mutta sitten kannattaa olla varalta myös toi... Yleensä kannattaa olla laskuvarjon varmuuden vuoksi. Mä taas tämä tehastele, joo. Pidähän nyt kiinni, hei. Ei. Hitto, kun mä ei käynyt kovin kovasti tämä. No, päästään me silti tuohon. Noni, kyyvistä vaan. Miten se hyppäs tuolle? Joo. Oli pikkuinen kovaa niinku tömäys, kun mä tahallen tiputin tuon kopterin tuohon, niin äijä lenti kyyvistä. Sillä on näköjään Molotovin kohtaali kädessä. Elä heitä! Jaahas. Mitä heitti niinku mapista ulos? Jaa, nyt varmaan pitää ampua jo, että mikä tämä nyt kohtaus on? Tässä vähän niinku hajota peli. Joo. Okei, tässä ei saa jättää todistajia. Joo. Tää on kestäviä jätkiä kyllä. Ei mulla muuta. Ai, sä voi ampua sitä, ei voi hittoa. Mitä sä nyt teet? Se ei täkää tuota äijää. Ammutaan, että päästään pois. Tää on hyvä, kun lihat lentelee tällä pitkin. Tämäkin keikka vaikuttaa tosi hyvälle. Mitä? Laittaa palokaasuja, kun täällä... Ei, täällä on kyllä ihan sellaisia aiheita, että meidän pitää mennä turvaa. Elä, mitä sä teet? Kyllä on vähän huono asia, onko tämä AK lähetaistelussa. Tätä utsia käyttää. Äijä ei ton lihan alle oikeesti, mitä helvettiä. Mä taas oikeesti varmuuden vuoksi varman päälle. Oliko siinä mapissa 1000 jätkää meidän kimpussa? Oliko sinä taitpu kiittää itekin tässä vähän, mutta lihojen takia. Mä en tiedä, onko ne kulkitet olla tuolla tavalla. Vähän niinku täällä sekaisin on jätkät. Mitä
Et on niinku kujalla tällainen paasti. Pitäis kun tästä mennä? Mä tässä pääsen. Okei. Neljä jätkää kartassa. Me omanta ajan ja menee eiltä. Tämä on huono homma. Ai vittu, se liha tuli nyt päälle. Saatana karjat. Minkä nyt muualle perhana. Tämä on vitusti tässä äijiä. Anteeksi tämä kiroilu, mutta on tosi paljon äijiä nyt. AK kätteen. Mä sitä näitäköjen lukinuttunut. I'm never doing drugs again. Never, ever, ever, ever. Se lukii tonne äijää. No nyt se kuoli. Ei tässä kartassa ole kovin monta jätkää. Aina on tää lukitussysteemissä pelissä. Se lukii ihan helvettiin tuo jätkä. Miksi se tekee tuolleen? Et se niinku ohjelmalla voi muuta käyttää lukitusta. Oikeestaan. Jäät kiinni. Kestävä jätkä. Ei täällä lakipuki. Ei lakipuki, kun latauspuki, vitsi. Selvittiin ehkä tästä nyt hommasta. Rosie on vattunut damakea josta, en tiedä mistä, mutta... Lähettä äkkiä lentämällä helvetti. Oli taas tosi hyvä tehtävä. Mitä ihmettä, miten tämä peli on näin hyvää? Kaksi niinku eeppistä taistelukeikkaa tavallaan putkee. Ehkä me menetty ees niinku paljon ees HP:ta. Liivitkään ei haidu, vaikka ne olikin vähän niinku yli puolen väliin. Niinku yllättävän vähän otettiin nämä makkeet tuossa kuitenkin. Mutta nyt pitää rauhoittua taas. Ei kiroilla hirveesti. Vaikka ei sillä oikeastaan mitään väliä kyllä oo. Mutta joo, hyvä se olla ilman kiroiluja. Hei, tässä on tämä paikka oi. Niin laskeutua tuho. On vähän ehkä vaikea nyt laskeutua tähän, katsotaan. Siihen vaan, vähän ottaa palmuun kiinni, mutta sen ei haittaa. Joo, 8000 ja respektiä saatiin plussaa. Totta kai, sitten on tuo D-tehtävä. Meidän kopteri nyt katos. Kaitto meidän kopteri nyt lakaa selvettiin tästä. Joo, tulepa nyt autosta pois. Miksi tossa meidän kopteri häviää yhtä äkkiä? Nyt mennään seivämään tähän piraattipaikkaan. Eli tämä tässä. On meidän seivauspaikka nyt. Sitten menen tekemään vielä tähän jaksoon toinen tehtävä. Koska miksi ei? Oli sen verran lyhyt tuo keikka tuossa. Viimeksi oli aika lyhyt jakso myös. Otan nyt sitä save ja lähdetään nyt tsekkaamaan sitten. Onko nyt taas meidän auto kadonnut? Eikö nyt se ainakin tuolla on hyvää? Mennään tuohon D-tehtävälle varmaan. Tuossa olisi kyllä tuo keltainenkin lähempänä. Joo, sori, meikäläisen auton jäi tähän. Tässä se lähellä on, joo. Noin. Se auton hylättiin sinne. Ei, kukaan mulle soittaa. Perro, joo. Miksi täällä kaikki niinku meni paniikkiin? Tuliko tämmöllä asekkäys, kun mä tässä painan tää tähtäysnäppäintä? Mulla on puhelikäs, mä luulen, että mulla on niinku asekkäissä. Joo. Eikö mitään? Ei, mulla oli väärä näppä. Ei se mitään silleen kyllä mennyt. Ne on ihan samaa. Mitä oli se koos? Mad Doggy. No. Find a way to save Mad Doggy, se hyppää. Voi hitto. Se on joku itsemurhakeikka. Nyt tarvittais sinun autoni tuo etalle, se hyppää tuohon joo. Näin se on, selvä. Sillä on pahvilaatikko, se hyppää siihen. Fuck you, man!
You won't be needing those fancy clothes. No niin, hyppää nytte. Hyppää vaan. Tämä nyt ette, mitä mä sen kätsään. Ei, mikä ehkä tämä keikka? Tuo on muuten vaikea. Tää ihmettää. Mä tämmöstä keikkaa, onko muista tehdä niin tämmöstä? Mitä mä nyt voin tehdä? Miten mä tässä hyppää tuohon? Mitä ihmettä? Nyt mä en tiedä, missä se kohta on, mutta... Ne joo. No kahden viivan välissä. Miten se niinku hyppäs tuohon? Tai siis joo, se niinku... Totta kai se ponnistaa varmaan sitä, mutta... Sitten tätä hommaa on ihan ymmärrä. Miksi niinku kuva, kun mä oon olettaa, että se niinku... On oikeassa kohdassa, kun se hävistää näkyvistä, sitten yhtäkkiä se hyppääkin yli. Mutta no nyt se menee sitten ensi kerran läpi. Ei siinä mitään. Mä otan vaan samaa, kun mä toivon, että se on niinku tehty, se on aina samaa kohtaa, mihin se hyppää. Hey, that's my truck. Joo, sinun trukkit ei oo enää sinun trukki. Se on meikäläisen trukki. Se on vain tuo kohta sitten oikeesti. Joo. Ei se tarvii oikeesti ottaa niinku mitään sitten. Joo. Mä luulin, että mun pitää oikeesti liikkua siinä. Mä oon oksa koossa koe nytte. Mä lähdin vaan ajaa, mä oon oksa mun pitää zoomata tai niinku mennä oikealle kohdalle. Joo, hyppää nytte. Nyt se hyppää. Mut se tulee meitä kotiin ponnistaa. Pakko vähän... Noin. Tuossa kohtaa äkä piti ottaa. Mistä tulee verta? Ei se mitään, ei se kuollut. Lääkäri vaan. Tämä oli hauska. Tämä oli mut oikeesti hauska keikka nyt. Verta tullu koa. Ja mitä? Ei se kuin paljon voi äijä vuottaa. Ja mä en kuoli, kun mä törmäsin tuohon. Okei, nyt pitää olla varovainen. Autokin röpöyttää, kun Lempäälässä on yksi tietty paikka. En sano ääneen mikä paikka, mutta tiedätte kyllä. Kyllä paukkuu, huhhuh. Olipa kyllä kuitenkin silti jännä keikka, kun miettii sitä loppupeleistä tuota ratkaisua tuossa. Mä oon tolleet, että mun pitää liikkua sen, kun se äijä meni sinne, että mun pitää ottaa se kiinni, sitten tavallaan se pitikin olla paikallaan siinä. Joo, elä suutu. Se oli siinä. Nyt tämä auto sitten pitää kyllä äkkiä onnekin häviä. Tämä on niin kauhea tämä auto. Arvovasti pois sitä, että tuonne dumpahtaa tuonne tielle se. Noi, heippaa. Ei tule ikävä. Ihan kauhea roska. Me tarvitaan sitten uusi menopeli, että päästään tavallaan pelit seivaamaan. Fatti lähti. Okei, äijä laihtui kun juostaa. Se on hyvä. Pysytään niinku kunnossa. Ajo melkein poliisin yli. Ehkä tälläpä on seivauspaikka, uskosi. Meillä on jotain keltaista kohti. Varovasti. Elä johui melkein akka alle. Hyi. Täällä on seivauspaikka. Mä piraattimeistä näköjään taas. Mutta tässä olisi melkein lähempänä, mä menen siihen normaalipaikalle, kun täällä on se tehtäväkin sitten kuitenkin. Nyt mentiin hotellin pihalle tänne alas sitten, voi saakeli. Aha, semmonen. Melkein meni hyvin.
mitä sanon, tämä seuraava tehtävä, niin tähän hyvä jää sitten. Kiitoksia jaksosta, oli hauskaa taas. Varsinkin eka keikka oli ihan eeppinen. Toka oli vähän semmoinen peruskeikka, mutta hauska tarina kuitenkin siinäkin, vaikka skipaatti se, mutta oli kuitenkin hauska aistisen tunnelman sitä. Mutta joo, kiitoksia ja hyvää yötä, se on hei hei.